Sehän on keskiviikkopäivä. No niin, menepäs muuta murjani sitä nyt pois. Kaapassa tuossa kävi. Mitäs minä kaapastahan? Minä ostin... No nyt minä olen kerennyt laittaa ne... Nyt minä olen kerennyt laittaa kuoppi, mutta... Raejuustohan minä ostin ja... 4 purkkia punaista maitoa. Kahvia ostin paalikin muntoa ja juhlamokkoa. Kanoja ostin 2 pakettia, nyt kun oli se eurolla oli niitä kanoja, niin siellä on kanoja nyt tulossa. Sitten minä keitä sitten ostin täysipää riisiä. Minä tuossa nuo kaikki kanaattien kerralla, sitten minä keitä riisiä ison kattila. Sitten minä minikrippusseen tein valaa mitä annospusseja niistä, ja tuolla on entisiäkin riisiä ja kannoja tämmöstä ja tota... Niin se on siellä helppo, niin ottaa vaan aina pakastimesta ja lämmittää mikrossa ja sinne avolaamisannos aina. Joka päivällä. Niin sillä ei tarvii joka päivä ruokkoa tehdä. Raajuusto on hyvä. Tänne yleensä päivän, kun sitä aina kyselty mitä minä syön, niin tänne yleensä koostuu. Kannoja, riisiä minä syön paljon. Raejuustoa, kananmunia, proteiini pitää ostaa ruokkoa. Ja semmoista proteiini pitää ostaa ihan hyvää ruokkoa, että tota... Kaa yksinkertaisena tuolla, että en minä ihmetä jaksa ruveta kokkailemaan, että... Pakasti mentiin aina paljon valaamisannoksia ja tota... Sieltäpä sitten napoustele ja näin. Ensi kuun puolellahan mulle tullut sitten tota... Sähkötupakkitarvikkeita tullut ainakin 200 eurolla. 200 eurolla tullut yhdestä paikasta. Mullehan tullut ja mennyt niitä aina, että... Mutta kun lähettävät kerta, niin samahan niitä ottaa vastaan, että... Kun ilmoisis kun annetta, niin kyllä minä vastaan niitä otan, että... Tuprutellaan sitten niitä. Siinä tullut nesteitäkin varmaan 3. Halon nesteitä oli ja... halonnesteitä, mutta katsellaan niitä sitten tarkemmin. Tarkemmin ja maistellaan ja ihmetellään. Ja niin ostinhan minä Brunollekin sitten tuommosia possun saparot ja sitten possun korru. No kahtokkee tuota ilmettä. Katsokaa tuota ilmettä. Nytkö on herkkua? Herkkujen herkku. Katso mikä herkkujen herkku. Herkkujen herkku, saparo. Oinen tässä on. Noin. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Ja juna lähtee raiteilta 2. Nyt tehdään semmonen homma, kun sitä kysymysvastausvideota on niin paljon toivottu. Elikkä nyt tähän video. Laitatte nyt niitä kysymyksiä tulemaan niin paljon kuin sielusi, että mitä haluatte nyt kysyä. Mutta oman Jeren käyttöhän on sallittu, että mitkä, mitä kuuluu ja tämmöiset kysymykset, niin ei ne mene läpi. Ei ne pääse läpi, että tota. Jos jotain järjellistä kysyttävää on, niin Nyt kannattaa sitten kysyä ja tuota, minä sitten jossain vaiheessa katson viikonloppuna vaikka, niin tien niistä vastausvideota tai vastausvideo, riippuu siitä nyt paljonko niitä kysymyksiä tullut ja näin poispäin. Joo, tiedähän sitä on pöpä nyt palaamistunut. Tuosta syyvyä nyt kanaa ja riisiä ja vähän raijuustoa sinne ja tuota, on hyvää. Tämä riisi minä olen maastanut kurrilla ja sitten chili, näpäs näytän sen. Chili murska. Erittäin tulinen habanero jylokia murska. Tämä toimii poppamiehen. Tämä toimii ruoassa hyvin. Siihen saa hyvän tulisuuden kyllä. Loput kanat minä nuista sitten lihat vejään tänne sekka ja sekoittelen ja sitten pakastan loput.
valmis annospusseja, vai kun pakkassa ja sieltäpä saa aina napostella sitten. Mutta tästä maistellaan nyt. Laitetaanpas tuossa vähän makua. Ai kun on hyvää. Ja tulisuutta on mukavasti kyllä. Mukava polte on, että. Ei voi arvosanassa antaa kuin 5/5. Todella hyvää. Hyvää ruokaa. No niin, nyt on loput pakastettu ruuvista ja siellä on nyt kanaa ja riisiä ihan kunnolla. Ja maksamaan tuo tuli sen 4 euroa. 2 euroa on ne kanat yhteensä, 2 pakettia kannoja ja riisi on riisipaketti alle 2 euroa. Niin. Naiset, olettehan muistaneet pestä perseenne myös tänään. Jos ette, muista Pottukoiran mineraalisaippua palvelu 24/7. Uutuustuotteena Pottukoiran mineraalitärpätti. Takaa perseesi puhtaus. Muista Pottukoiran palvelut 24/7. Se on ciao!